Tänään on keskiviikko ja 4. päivä lokakuuta 2017. Meillä on haastateltavana J. Karelius, jonka näyttely on just alkamassa täällä Telakan tiloissa. Mitkä sun tunnelmat? Tunnelmat on hyvä. Ladies and playboys! Iso käsi, Iko Ojalainen. Montenegro on pieni maa, mutta Venäjä on sen takana. Hei, ei, rakkaa. Venäjä on sen takana. Turkki on muhammettilainen, punapäinen pakana. Hei, ei, rakkaa. Punapäinen pakana. Ryssän on valta käskeä ja Montenegro on todella. Hei. Pohkonen jäävät pikkupallat
hiljaa ja spiili, olkaa hyvä.